Moikka ja tervetuloa tämän viikon videoon. Ja tänään me ollaan jälleen kerran, en mä kyllä voi sanoa jälleen kerran, koska tää on niinku toinen video tätä sarjaa. Mutta ollaan siis ollaan Storytime-videon parissa, sen parissa, ja nyt tästä aloituksesta ei tuli kuin yhtään mitään, eiköhän mennä vaan saman tien itse videoon. Tällä kertaa me hypätään viime syksyyn, olisiko joku syyskuu, lokakuu, jonnekin sinne tienoille. Ja mä en tiedä miten hyvin te mut tiedätte, mut mähän siis valokuvaan. Ja tuolla viime syksynä mulla oli sit niinku elämäni ensimmäinen semmonen kunnon valokuvauskeikka. Eli siis semmonen mihin mua ihan pyydettiin, että hei voitko tulla ottaa meille tämmösiä kuvia. Ja mä sit suostuin. Ja mä olin ihan super innoissani siitä, että vitsi, tämmönen juttu ja mä oon niinku mukana siinä. Mut samaan aikaan mua jännitti ihan älyttömästi se homma. Ja koko tämän Storytime-videon tarina lähtee liikkeelle edellisenä päivänä ennen näitä kuvauksia. Ja mua jännitti ihan sikana. Mä olin laittanut niinku kaiken valmiiksi. Mä olin ladannut kameran akut, kattonut muistikortin läpi moneen kertaan, kattonut, että mulla on kaikki kamat läpi ja kunnossa. Ja sit mä olin niinku oikein laittanut ne niinku kameralaukkuun, ja se kameralaukku oli siellä valmiina niinku odottamassa, että aamulla kun mä lähden, mä voin vaan niinku ottaa sen mukaan. Ihan kuin joku niinku ekaluokkalainen lähes kouluun ensimmäistä päivää, penaalit valmiina, reppu selässä, niin kaikki on kunnossa. Ja siellä ne oli sit odottamassa. Ja aamulla mä sit heräsin oikeesti aika aikaisin, olisiko joskus 6 jälkeen. Ja mä otin sen kameralaukun. Ja sit mulla oli itse asiassa vielä semmonen paperilappu. Mä en nyt tarkkaan muista mistä se paperilappu oli, mut siinä paperilapussa oli niin kuin bussin aikataulu, kun piti mennä sinne paikkaan bussilla. Ja sit siinä oli, että missä se bussi pysähtyy milloinkin. Ja sit siinä oltiin niin kuin yliviivattu semmosen niin kuin keltaisella tussilla, mikä se on nimeltäänkään. Mutta semmosen tussilla yliviivattu se paikka, missä mun pitää jäädä pois. Ja mä sit katoin sitä listaa ja mä olin silleen, että okei, tää on se paikka. Mä otin sen listan mukaan. Ja mä lähdin sitten bussipysäkillä. Ja siellä mä löysin onneksi oikein bussin. Se oli hieno homma. Pääsin oikeaan bussiin, joka lähti oikeaan suuntaan. Ja mua jännitti ihan älyttömästi. Siis mä tärisin siellä bussissa. Mun sydän hakkas. Mä mietin, että mitä jos mä epäonnistun ja kaikkea niin kuin mahdollista. Mä mietin siellä bussimatkalla. Ja koko sen bussimatkan ajan mä pidin siitä lapusta kiinni ja katsoin aina, että millä pysäkin me ollaan, että milloin mun pitää jäädä pois. Ja sit mä aina välillä kattelin, että onhan mulla nyt varmasti se kamera tuolla laukussa. Mulla on varmasti siinä akku, siis oikeesti monta kertaa sen bussimatkan aikana. Ja sit mä katsoin, että okei, nyt mun bussipysäkki alkaa lähenee. Mähän en siis tiennyt yhtään, mikä on se paikka, miltä se voisi näyttää, koska mä en oo ikinä ollut siellä. Ja sit olisi varmaan voinut ottaa selvää, nyt näin jälkikäteen kun ajattelee. Mutta mä uskoin siihen lappuun, joka mulla oli. Ja pikkuhiljaa se mun asema siis läheni. Ja sit mä katsoin, että vitsi, tää on mun asema, nyt kameralaukku mukaan, nyt täytyy mennä ulos. Ja mä hyppään siitä bussista ulos. Ne bussin ovet sulkeutuu, siis mä muistan tän kuin eilisen. Ne bussin ovet sulkeutuu, se bussi jatkaa matkaa. Ja mä katsoin, että joo, että mä ehdin niinku just sinne kuvauksiin. Sit mä aloin katsoa ympärille. Minneköhän päin mun pitäisi niinku lähteä? Mä oon keskellä ei mitään, siis mä olin keskellä peltoa. Siellä oli motari. Se bussi oli pysähtynyt motorin reunaan sinne jonnekin bussipysäkillä ja takana näkyi peltoa. Sitten mä katson mun kartasta, kirjoitan sinne sen osoitteen, minne mun piti mennä ja katon sen. Ja sinne osoitteeseen oli 25 kilometriä. Mä olin puolesvälin matkaa ja mun kuvausten piti alkaa vartin päästä. Siis mä olin niin paniikissa, mä en tiennyt yhtään mitä mä tein. Ja siinä vaiheessa mä vaan menin sinne tienreunaan. Ja mun täytyy muuten korjata, se ei ollut motori, se oli joku maantia. Ja menin siis sinne tienreunaan ja mä laitoin peukun pystyyn. Että mun on pakko liittää kyyti, koska tästä ei tule tuntiin yhtään ainutta bussia, johon mä voisin päästä. Ja siellä mä olin varmaan 5 minuuttia peukku pystyssä autoilijoille. Ja sit lopulta yksi kuski pysähtyy ja mä olin silleen, että hei, pystytkö heittämään tänne ja tänne, että mun pitäisi päästä kuvauksiin, jotka alkaa 10 minuutin päästä. No se kuski oli tosi mukava, se oli oikeasti tosi jees ja se sanoi, että hän on menossa sinne päin, mutta ei täysin sinne, että hän voi heittää sut juna-asemalle.
Ja hän sit heitti mut juna-asemalle ja siinä matkalla me juteltiin. Ja se oli itse asiassa vielä semmoista tilannetta, että koulussa oli niinku just YO-kirjoitukset kai niihin aikoihin. Mut ainakin mä muistan vaan, että se puhui jotain siitä, että hän ei meinasi, että onko se joku niinku ylioppilas, että sulla on YO-kokeet alkamassa, että sä liftaat, että pakkohan hänen oli ottaa sut kyytiin. No mä sit kerroin, että mä oon menossa valokuvauskeikalle, elämäni ensimmäisenä valokuvauskeikalle. Ja siinä sit juteltiin ja matka meni ihan hyvin ja mua jännitti ihan älyttömästi, mua hermostutti. Ja mä lopulta sit pääsin sinne juna-asemalle. Ja juna-asemalla mun puhelin alkoi soida. Mun alettiin soittelemaan, että hei, missä oot? Että kun kuvausten pitäisi alkaa kohta, mun piti mennä siis kuvaamaan asiakastöitä. Eli siellä oli asiakkaat odottamassa. Ne oli varannut ajan sinne ja mun piti mennä sit kuvaamaan niitä. Ja mä oon juna-asemalla siihen aikaan, kun mun pitäisi olla paikan päällä. Ja sit mä vaan sanoin, että joo, että oli käynyt nyt näin, että mä oon hypännyt väärällä pysäkillä pois. Ja mä oon nyt juna-asemalla, että mä oon ihan kohta siellä. Ja sit loppujen lopuksi mä hyppäsin junaan. Mä en ollut varma alussa, kumpi juna se oli, että mihin suuntaan mun edes piti lähteä. Mut mä löysin oikean junan. Mä pääsin oikeeseen junaan. Ja sit mä otan mun matkakortin. Että mä lätkäsin mun matkakortin siihen ja matkustan sillä. Ja sinne matkakortille jäi sen matkan jälkeen 2 senttiä. Ja siinä junassa oli tarkastajia, eli se oli niinku näin lähellä, että mä en saanut sakkoja sillä matkalla. Ja sit siinä matkan aikana mulle soitellaan vielä pari kertaa, että hei, me tullaan hakemaan sut asemalta. Ja se oli niinku tosi hektinen tilanne, mä oon ihan paniikissa siellä bussissa, en bussissa, junassa. Ja sit mä hyppään oikealla asemalla pois. Mä juoksen ne rappuset sinne ylös. Mä juoksen sinne parkkipaikalle. Se puhelin kädessä, että joo, missä te olette, millainen auto teillä on. Mä hyppään sinne autoon, jossa on sen koko paikan periaatteessa niin päällikkö. Tai tämmönen kukaan, niin kun, kenen kanssa mä oon jutellut sähköpostiviesteillä. Ja sopinut just näistä kuvauksista ja mitä siellä tehdään. Ja siis se tilanne oli jotain, siis se oli niin, ihan kuin jostain komedialeffasta. Mä oon siellä takapenkillä, siinä etupenkillä on 2 ihmistä. Ja sit se auto niinku lähti saman tien, kun mä hyppäsin sinne kyytiin. Mä laitoin turvavyön kiinni. Ja siinä matkalla se kertoi mulle ohjeet, että nyt sulla on tän ja tän verran aikaa. Sun pitäisi saada nää ja nää kuvat siinä ajassa. Sun täytyy mennä tonne ja tonne. Ja se jätti meidät sen rakennuksen eteen. Ja lähti sen jälkeen hakemaan paikkaa. Ja mä hyppäsin sit ulos. Ja mun kanssa siitä autosta hyppäsi ulos sitten se toinen henkilö, se apukuskin paikalla oleva henkilö. Ja me lähdettiin yhdessä juoksemaan sitten sinne oikeaan paikkaan. Mä oon ihan hiestämärkä, siis mulla vaan hiki valu oikeasti. Mä pääsen sinne paikan päälle. Ja sit mä otan mun kameran esille ja sit niinku alkoi jäätävät kuvaukset. Mä kuvasin ja mä sain kuvattua ne kuvat. Ja sit kun ne 2 ekaa asiakasta oli saatu kuvattua, niin sit pystyi vähän relaamaan, koska niillä muilla asiakkailla ei ollut niin kiire muilla kuvilla. Ja sit me saatiin niinku siinä periaatteessa meidän aikataulusta kiinni ja saatiin ne kaikki kuvat kondikseen. Ja niistä tuli oikeasti yllättävän hyviä kuvia. Mä olin tyytyväinen niihin, ne oli tyytyväisiä niihin ja ne löytyy itse asiassa meikäläisen blogista. Jos kiinnostaa käydä katsoa ne lopputulokset, niin menkää sinne. Linkki löytyy tuossa alhaalta. Mutta se oli siis aikamoinen reissu. Mä en varmaan ikinä tuu unohtamaan tota, koska siinä kyllä meni niin kuin, siinä oli niin monta muuttujaa, mut lopulta kaikki kuitenkin onnistuu. Ja tähän loppuun mun täytyy muuten sanoa vielä siitä bussipysäkistä, että ne paikat, jossa mun piti oikeasti jäädä, oli joku tyyli metsäkuja tai joku tämmönen, en mä muista nimeä, mut se missä mä jäin, se oli sitten joku metsätie tai vastaava. Että ne oli tosi lähellä toisiaan. Ja sit mä jäin tietenkin siinä väärällä, koska en mä edes osannut ajatella, että mun täytyisi nyt lähteä tarkistamaan tätä, kun mulla oli valmis lappu, jossa oli valmis osoite. Niin sit mä uskoin siihen. Mut joo, oli siis erittäin mielenkiintoinen päivä ja musta tuntuu, että mä en saanut tähän videolle edes ängettyä kaikkia niitä pikkuyksityiskohtia, jotka niinku muovasi siitä päivästä hermostuttavan ja stressaavan ja semmosen niinku hektisen. Erityisesti siitä matkasta, mutta toivottavasti saitte niinku pääpiirteet tän kiinni. Ja tämmönen oli meikäläisen ensimmäinen
niinku virallinen valokuvauskeikka. Aika mielenkiintoinen. Semmonen video tällä kertaa. Ja nyt olisi ihan älyttömän kiva tietää, miten tykkäsit tästä Storytime-videosta. Heittäkää alas kommenttia. Ja sit muuten vielä semmonen juttu, että tossa pääsette meikäläisen kanavan ensimmäiseen Storytime-videoon. Jos kiinnostaa käydä katsomassa, miten meikäläisen auton korjausreissu meni, niin en voi kuin suositella. Se on taas ihan tarinansa erikseen. Mutta joo, kiitos, että katsoitte videon. Muistakaa, että peukkulisuus tykkäsitte, tilata kanava, jos olette vielä tilannut. Ja alhaalla löytyy kommenttiboksi, se on teille. Ja sieltä löytyy meikäläisen kaikki somelinkit, käykää kurkkaan ne. Ja mennään ensi videossa sosiaalisesti. Moi moi!